Mulla on ollut monenlaisia harrastuksia. Hiihtäessä meni pohje. Mä en uskaltanut hypätä lentokoneesta laskuvarin kaalle. Kalastaessa meni vettä saappaaseen. Mä en ole edes koskaan oppinut kunnolla uimaan, niin mulle tää on jotenkin luonnollinen harrastusmuoto. Se on jotenkin kiehtovaa, että kun hallitsee tän, niin ei ole niin paljon esteitä liikkumiselle. Tästä on tullut jotenkin enemmän itseluottamusta. On jotenkin löytänyt itsensä. Joo, ja verrytellään ne jalat nyt tähän vielä tähän lähtöön. Ja valmistaudutaan siihen lähtöaskeleeseen. Ja tosiaan muistakaa se, että yhtä aikaa päkiät ja kantapäät. Ja katse sinne horisonttiin, sillä säilytetään se tasapaino. Okei. Ja valmiina, tule. Hyvä, oikein hyvältä näytti. Muutamilla oli siellä pientä. Sulla esimerkiksi meni varpaat vähän ensin. Toi rikkoo pintajännityksen jo todella pahasti ja silloin ollaan hukassa. Ja tästä itse asiassa voidaan ottaa pieni mallisuoritus. Tulisitko hetkeksi tänne eteen? Ja lähde vaikka tosta viivalta, jos se helpottaa sua. Seuratkaapa tarkkaan. Tässä rupeaa olemaan sitä oikeaa otetta. No nyt tietysti kun mä menin puhumaan, niin toi kantapää jäi vähän tuohon. Jäi vielä hiukan niin kuin tuli ennemmin veteen, mutta kokeilepa vielä kerran, niin mä katson sen. Hyvä, näin se käy. Tämä veden päällä kävelyhän on pari tuhatvuotinen harrastus ja harrastajilleen tämä on niin kuin enemmänkin kutsumus ja elämäntapa. Ja tämä 12 hengen ryhmä, joka tässä taustalla näkyy, niin heidän kanssaan mä olen nyt toukokuusta asti ollut yhdessä. Me aloitettiin teorialla ja sieltä pikkuhiljaa on siirrytty näihin käytännön kuivaharjoituksiin ja kohta sitten myös vesille. Niin siinä pisarassa on pyöreät reunat ja se on pintajännitys ja se on se, joka pitää teidät pinnalla. Ja voitte kokeilla vaikka kevyesti painaa sormenne siihen päälle ja huomata, kuinka pintajännitys kannattaa sen. Miten tämä veden päällä kävely on vaikuttanut sun elämään? Tämä on antanut mulle paljon enemmän itsevarmuutta. Vaikka me ollaan kyllä oltu lähelläkään vettä. Mutta niin, kyllä olo on niin paljon harmonisempi. Vaikka tämä kurssi on ollut tosi kallis, niin mä en kadu yhtään. Tämä on ollut paras kaikista mun harrastuksista. Mitä aikaisemminkin on ollut. Tämä on tuntunut hyvältä alusta asti. Joo, tässä kuvassa on tosiaan mun ensiaskeleet veden päällä. Täytyy myöntää, että tämä oli aika jännittävä hetki, kyllä. Varmasti. Ja tässä on, tässä on se kurssi, millä mä olin. Tuossa on Paavo, se kurssivetäjä. Paavo on, hän on itse Genevessä opiskellut tätä varten. Ja sit tässä on mun kurssikavereita. Paavo on kyllä loistava tyyppi. Ja tässä ollaan Harrin kanssa vetämässä uistinta. Tää on Harri ottama kuva. Oltiinkohan me Pielisellä. Hei, eikö sulla ole kengät jalassa tuossa? Niin onkin. Mikä on tämän urheilun, tämän fyysisen kunnon osuus tässä veden päällä kävelyssä? No, tärkeetä on olla tosi hyvässä ruumiillisessa kunnossa. Että sitä pystyy antaa kaikkensa 110%. Tärkeintä, että uskoo siihen. Enhän mä mikään himourheilija koskaan ollut, mutta kyllä tää on antanut selkeästi pontta tähän lajiin. On niinku selkeä tavoite. Tää on helppo kellekään. Nythän on kuitenkin seuraavaksi edessä toi se varsinainen kävely. Niin. Miten sä koit sä olevas nyt niinku fyysisesti ja henkisesti, taidollisesti siihen niinku täysin kypsä?
Kyllä. Joo. Joonas on ainakin sanonut, että kyllä me aletaan olla niin aika finaalissa. Sitten hyvin perille kaikki. Ja... Joo. Niin kuin huomasittekin tuossa, niin mä kävin kokeilemaan vähän tota vettä lähempää. Ja niin kuin täältä kaukaakin nähdään, niin aika ihanteelliset olosuhteet tälle teidän ensimmäiselle yritykselle on, että tuommoista rajua vettä ei ole kuin tuolla keskemmällä ja sinne astihan me ei tänään edes mennäkään. Miten se on? Jännittääkö? Jännittääkö nyt? Joo, kyllä jännittää. Entäs Matti, minkälaiset sun tuntemukset on tästä lähestyvästä yrityksestä? Joo, vähän jännittää, mutta tätä on harjoiteltu niin paljon, että tekniikan pitäisi olla hallussa ja kaikki tulee varmaan sujumaan ongelmitta. Mennään tuonne laiturille, mutta annetaan aina se pää yhdelle kerrallaan, että voi keskittyä rauhassa siihen omaan suoritukseen, mutta muut voi tietysti valmistautua sillä aikaa käärimällä lahkeet, ottamalla kengät, sukat pois ja mä oon tuossa veneessä ottamassa vastaan sitten, että päädytte sinne loppujen lopuksi. Vaikka nyt vähän ripsii, niin ei tää vielä haittaa, kunhan tää ei ylly tästä. Siitä rohkeasti vaan omalla vuorolla ja luottakaa siihen pintajännitykseen. Tule vaan. Ei, kyllä tää ei ollut meikäläisen hommaa. Älä mene, Tuomas. Seuraava vaan. Se on sun vuoro. Ja katse horisonttiin. Valmiina. Tule. Ota ihan kunnossa. Ei pysynyt pinnalla. Ei pysynyt pinnalla. Hei, rauhallista. Mikä meni pieleen? Mä en kyllä ymmärrä ollenkaan. Fiilis oli ihan hyvä. Mä oon ottanut vaihtovaatteita mukaan. Missä opettaja on? Tuolla se menee. Opettaja en näkynyt sen jälkeen, kun lähti soutelemaan. Mut mä ymmärrän hyvin kyllä opettajan ratkaisut ja antanut meille kaikki valmiudet ja meidän pitää tästä eteenpäin selviytyä itse. Mutta mä oon tullut kyllä siihen tulokseen, että itsestä se on kiinni. Mä en ollut tarpeeksi hyvässä kunnossa. Mä oon pitänyt valmistautua enemmän. Yrittää enemmän. Mä oon harjoitellut koko ajan ja mä tiedän vielä pystyväni siihen. Kaikki on mahdollista, kun vaan uskoo tarpeeksi.